Moro. Tässä vihdoin ja viimein vastausvideo Tepsukka 93:lta saamaani karaokehaasteeseen. Ja tää on varmaan viides kerta, kun mä tätä yritän tehdä. Ei vaan niinku... Mulla on joku kauhea... En mä tiedä, miten mä voisin sitä sanoa, kun... Mä jännittää ihan hirveästi alkaa laulaamaan heti. Heti kun on kamera. Mä tiedän, että se kuvaa. Et tämänkin biisin mä löysin sillä lailla, että kun Elena ajelin Tampereelta kotiin. Kuuntelin Spotifyta autossa ja ajattelin sitten, että tää voisi olla se kiva karaokehaaste videon biisi. Ja monta kertaa tänään sitä laulanut, mutta sitten heti kun mä alan kuvaamaan, niin mulla menee sanat sekaisin, sitten mulla alkaa hirveästi, niinku, ei vaan onnistu. Mut mä toivon, että tää on nyt niinku viides ja viimeinen kerta, vai kuinka monen sen mä en sun laskenut. Mut. Eli biisi, Happoradio hiljaa niinku kuolleet. Ja sit sen mukaan, mitä tykkää, niin laittaa peukkua, joko näin tai näin. Ja äänelläänhän se variskin laulaa ja läpää läpää lää. Mites baarissa, eikö mennytkään se kiinni yhdeltä? Näitkö tuttuja, sitä yhtä entä oliko vientiä? Onnellisia, olemme kai ethän sä muita haikaile. Seksi kulkee ja juttu joutuu ethän muita vilkuile. Pysy ihan liikkumatta, et liukuisi luotani, vaiti ihan liikkumatta, et lankea kultani, hiljaa paikallaan, hiljaa niin kuin kuolet, kiinni minussa, etten minä pelkään. Etten minä pelkään. Olet kaunis ja jokseenkin hatara ja tiukka on paita. Ja oven takana on kadut kaltevat ja miehet liukkaita. Nyt sä peseydyt. Kaadut sänkymme ja käännät selkäsi. Mä pimeydessämme mietin mitäs jos ei koskaan noustaisi. Pysy ihan liikkumatta, et liukuisi luotani. Vaiti ihan liikkumatta, et lankea kultani. Liikkumatta, liikkumatta, hiljaa paikallaan, hiljaa niin kuin kuolet, kiinni minussa, etten minä pelkää, hiljaa paikallaan, hiljaa niin kuin kuolet. Etten minä pelkää, ikuisesti aloillaan. Enkä minä pelkää, enkä minä pelkää. Enkä minä pelkää.
Oh god. No, onpahan nyt vastattu siihen karaokehaasteeseen. Ilmeisesti ei ollutkaan tarkoitus, että osaa laulaa. Mut tässä tää. Ja mä en oo nyt kauhean aktiivisesti seurannut tubea, että osaisin sanoa, että kenet mä voisin tähän haastaa, niin ottakoon kopin ihan kuka vaan tästä. Ja ei muuta. Hei hei!